Kyseessä on negatiivinen Jorma hovimestari. Hän harjaa pihaat joka aamuna. Tänäänkin hän on harjaamassa rappusia. Hän antaa näytteen tuolla keskellä pihaa hänen laulustaan. Hänen seurassaan on Juho poika. Hän tykkää laskea ja juosta mäkeä alas. Tähän tuli valmista työtä. Juho, kävikö pahasti? Minä ei Jorma sinut. Jospa nyt hoidetaan tämä positiivisesti. Tule tänne, niin hoidetaan tämä positiivisesti. Oi. Ai, anna minunkin lyödä joskus negatiivisuus. Lajaus, et voi lyödä. Ai! Nyt.